Tervetuloa seuraamaan Exodus-tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 18 tarkastelemme Israelin kansan keskuuteen hajannuksen aikana ja osittain jo ennen sitäkin syntyneitä erilaisia salaoppeja, sellaisia, joiden varaan useat tämän päivän kristitytkin tuntuvat laskevan liiankin suuta painoarvoa. Ei kaikki ole suinkaan kultaa, mikä kiiltää. Tuskinpa missään on kaikki aivan sitä, miltä se näyttää tai edes pitäisi näyttää. Juutalaisuus on tässäkin eräs hyvä esimerkki. Perinteisesti ajatellaan, että kaikki juutalaiset vetävät yhtä köyttä ja ovat asennoituneet omista erimielisyyksistään huolimatta oman valtionsa taakse vankkumattomasti ja päättäväisesti. Niinhän voisi ajatella etenkin Raamatun profeetioiden luomaa taustaa vasten ja toisaalta holokaustin jälkeen, jolloin ensi kertaa lähes 1900 vuoteen juutalaiselle väestölle avautui mahdollisuus omaan kansallisen kotinsa. Siksi saattaa olla vaikea ymmärtää, että heidän omasta keskuudestaankin, vieläpä Israelissa asuvista maan kansalaisista, jopa aivan ääriortodoksi juutalaisista löytyy ryhmiä, jotka vastustavat kiivasti koko juutalaisvaltion nykyisen muotoista olemassaoloa. Katsotaanpa siis aluksi, mikä on ääriuskonnollinen liike nimeltään Neturei Karta. Nimi on aramea ja tarkoittaa kaupungin vartijat. Tällä tietysti tarkoitetaan Jerusalemia. Sen syntysanat lausuttiin jo natsivallan alkuajoilla Hitlerin valtaannousun jälkeen. Silloinen Agudat Israel-puolue asettui vastustamaan maailman sionistijärjestöä VZOta sen pyrkimyksissä asuttaa brittien mandaattialuetta juutalaisille luvatun maa-alueen osalta. Protestiksi sille nämä ortodoksi- ja haredijuutalaiset perustivat vuonna 1935 oman ryhmän Neturei Kartan. Heidän johtajansa oli tuolloin rabbi Amram Blau, ja he alkoivat pitää esillä aivan toisenlaista maahanmuuttoon kohdistuvaa politiikkaa. Heidän mukaansa kukaan oikea uskoinen juutalainen ei saa asua Israelin maassa, jos se on otettu haltuun sodan tai väkivallan seurauksena. Tämän oppin sai ammentavat Talmudista ja määrittelevät edelleen, että vain Messiaalla on oikeus perustaa oikea oppien Israelin valtio, joka on samalla rauhan ja puhtaan opin tyyssijaa. 10 vuotta myöhemmin, siis 1945, Neturei Karta valittiin Jerusalemin Askenaasin juutalaisten viralliseksi edustajaksi, ja he aloittivat voimakkaan kampanjan omien holokaustista selvinneiden kansalaistensa silloiselle mandaattialueelle suuntautuvaa maahanmuuttoa vastaan. Vastustus oli tosin lähinnä muodollista, sillä väkivaltaa ryhmä ei suvaitse juuri missään muodossa, muussa ehkä kuin kivien paiskomisen muodossa. Holokaustista selvinneet olivat toki tottuneet paljon pahempaan. Seuraavien 2-3 vuoden aikana Neturei Karta yritti vastustaa voimakkaasti YK:ssa hyväksyttyä mandaattialueen jakopäätöstä ja Israelin perustettavaa valtiota vastaan. Edelleenkin heidän voimakkaan argumentointinsa perustui sille olettamukselle, että vain Messiaalla on oikeus perustaa Israelin valtio. Neturei Karta ei hyväksynyt sotaa eikä sen mukana tuomaa väkivaltaa ja piti maailman sionisteja syypäänä siihen, että sodat syttyivät ja kymmenet tuhannet saivat surmansa. Arabi osapuolta he pitivät silloin ja pitävät edelleenkin syyttömänä osapuolena. Historiaa he lukevat ilmeisesti vieläkin huonommin kuin Tanakhia, siis vanhaa testamenttia. Palestiinan vapautusjärjestön PLO:n entinen johtaja ja arkkiterroristi Yasser Arafat tapasi säännöllisesti Neturei Kartan edustajia. Niinpä jo vuonna 1994, heti Oslo ykkössopimuksen jälkeen, Palestinan itsehallinto, PA, hyväksyi Neturei Kartan ainoaksi oikeaksi Israelin valtion edustajaksi, siis heidän mielestään. Näin sitäkin huolimatta, että samaan aikaan Israelin hallitus oli se osapuoli, joka myönsi PA:lle itsemääräämisoikeuden länsirannan alueella ja Gazaan. Nämä PA:n kosiskelut Israelin valtion ja sen kansalaisten kustannuksella eivät jääneet suinkaan ainoiksi Neturei Kartan suhtautumisessa omiinsa tai niihin, joita heidän tulisi pitää ominaan. Siirrymme hetkeksi nykyaikaan, sillä vuoden 2006 joulukuussa Iranin silloinen presidentti Mahmoud Ahmadinejad järjesti Teheranissa konferenssin, johon oli kutsuttu joukko maailman tunnetuimpia holokaustin kieltäjiä. Joukossa oli myös Neturei Kartan edustajia. Nämä mielestään varmasti hyvää tarkoittavat juutalaiset rabbit ja oppineet
tapasivat Ahmadinejadin, suutelivat hänen kättään ja osoittivat mitä suurinta kunnioitusta miehelle, joka on ilmoittanut tavoitteekseen Israelin valtion pyyhkimisen pois maailman kartalta. Iranilainen ja arabilehdistö käyttivät epäröimättä hyväksen tapausta. He osoittivat, että todelliset ja aidot juutalaiset ovat itsekin sitä mieltä, että Israelin valtion perustaminen oli maailman sionistien ja länsivaltojen muodostaman salaliiton aikaansaannos. Iranin TV:n haastattelussa Neturi-kartaa edustava rabbi kertoi, että sionistit olivat suurennelleet holokaustissa menehtyneiden lukumäärä ja että Natsi-Saksan hallinto olisi tarjonnut turvapaikan kaikille juutalaisille Espanjasta toisen maailmansodan aikana. Tämän estivät maailman eri sionistit, koska he halusivat perustaa hinnalla millä hyvänsä juutalaisvaltion Palestiinaan, siis mitä ilmeisimmin vastoin Messiaan tahtoa. Huolimatta omituisesta jopa täysin Israel vastaisesta käyttäytymisestään ja mielipiteestään, Neturi-kartan ultraortodoksit saavat elää ja toimia vapaasti Israelissa. Heitä asuu siellä noin 2000, pääasiassa Jerusalemin Meas Serimissä ja pienempi osa Tel Avivissa. Heitä ja heidän kanssaan samoin ajattelevia juutalaisryhmiä löytyy myös Lontoosta, Viinistä ja Uuden Mantereen puolelta New Yorkista. Neturi-kartaan nähden toisen ja vielä suuremman ryhmän, eli hasidien ajatusmalleissa on vain vivahde eroja, toimintamalleissa toki hieman enemmän. Tämä uskonnollinen ryhmä, Satmar Hasidism, koostuu hasideista, jotka puolestaan ovat henkilöitä, jotka tutkivat ja ilmentävät hasidilaisia opetuksia pyrkiessään olemaan parempia Jumalan palvelijoita. Juutalainen mystiikka on olennainen osa hasidilaista opetusta. Hasidijohtajat pyrkivät saamaan juutalaiset mystiset tekstit, kuten rabbi Simon bar Jochain ja rabbi Isaac Lurian kabbalistiset kirjoitukset kaikkien seuraajien ulottuville ja käytettäviksi. Vaikka hasideista ei ole virallista väestölaskentaa, maailman hasidiväestöksi arvioidaan noin 500 000, joista puolet asuu Israelissa. He eivät ole missään tapauksessa yhtä radikaaleja kuin vaikkapa Neturi-karttaryhmään kuuluvat juutalaiset. Hyvin tunnettu käsite on myös Haredi-juutalaisuus, joka syntyi 1800-luvun Itä-Euroopan askenaasi-juutalaisten parissa, tavallaan vasta reaktiona juutalaisten integroitumiselle eurooppalaisiin yhteiskuntiin. Johtajat konservatiiviset Haredi-rabbit vastustivat tällaista maallistumista ja kannattivat juutalaisten eristäytymistä. Holokaustin yhteydessä 1940-luvun alussa suurin osa haredeista sai surmansa ja valtaosa heidän uskonnollisista kouluistaan eli jeshivoista tuhoutui. Euroopasta paineet haredit perustivat uusia yhteisöjä etenkin Israeliin ja Yhdysvaltoihin. Israelissa elää tänä vuonna noin 1,2 miljoonaa haredia, mikä on noin 12% maan väestöstä. Heidän määränsä kasvaa vuosittain keskimääräistä enemmän, ja sen on arvioitu kaksinkertaistuvan nykyisellä kasvuvauhdilla 16 vuoden välein. Israelin suuremmat haredi-yhteisöt sijaitsevat Bnei Brakissa sekä Jerusalemin Meas Serimissä. Sitten hieman toisenlaisen juutalaisuudesta peräisin olevaan kulttuuriin. Kulttuurin nimellä kulkevaan mystiikkaan nimeltä gematriaan. Tähän viittasin jo edessä aikaisemmassa jaksossa lyhyesti. Nyt liikumme jo hyvin vaarallisella alueella, sillä gematria käsitteenä on tullut hyvin suosituksi viime aikoina siksi, että kaikenlainen raamattuun liittyvä mystiikka on valtaamassa alaa ja sekoittamassa, jos mahdollista, myös kristittyjen ajatusmaailmaa. Gematria tarkoittaa hebrealaista numerologiaa, tai lukutapaa, jossa jokaisella aakkoston kirjaimella on oma vastaavuutensa numeroilla tai lukuarvoilla. Tapa on hyvin tuttu varhaisjuutalaisuudessa ja elää edelleenkin hyvin voimakkaana ja paljon harrastettuna tieteen alana niin Zohar-kirjallisuudessa kuin mystisempänä versiona kabbalistiikassa. Se, että gematriasta on tullut hyvinkin suosittu myös kristittyjen piirissä, antaa aihetta tarkastella sitä ja siihen liittyviä samankaltaisia oppeja ja opetuksia hieman tarkemmin.
Useat tunnetut rabbit pitävät gematriaa suuressa arvossa ja ovat löytäneet sen puitteissa useita hyvinkin mielenkiintoisia vastaavuuksia eri nimien suhteen. Kuinka paljon niille tulee antaa painoarvoa on kokonaan toinen asia. Näiden lukuarvojen perusteella on pyritty rakentelemaan tiettyjä tosiasioita ja ennen kaikkea etsimään jumalallista viisasten kiveä, joka avaisi tutkijalle muun muassa eskatologiset lopun aikoihin liittyvät näkymät, jopa nimet ja aikataulut päivämäärineen. Gematrian menetelmiin kuuluu useita väittämiä, joita pidetään itsestäänselvyyksinä ja siis tosiasioina. Eräs sellainen on usko siihen, että Raamatun kirjoittajat, niin Vanhan testamentin profeetat kuin Uuden testamentin kirjoittajat, tunsivat sellaisia salakoodeja ja matemaattisia käsitteitä, jotka he sitten kätkivät tekstin sisään, ja ne avautuvat vain heille, jotka tuntivat gematrian lukuarvot ja oikeat tavat tulkita sitä. Kuten jo mainitsin, nyt liikutaan ja kuitenkin hyvin vaarallisella alueella, sillä Raamattu ei ole salakoodattu ilmoitus Jumalan tahdosta, vaan selkeä ilmoitus kokonaisuus ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta, pelastuksesta ja toisena vaihtoehtona kadotuksesta. Uskallan epäillä, että luojan tahtoa ihmiselle tarvitsee etsiä helmitaulun ja kalkulaattorin avulla, ei siitäkään huolimatta, että Raamattu sisältää kiistattomia ajanlaskuun ja eri tapahtumiin liittyviä aikoja, lukuja sekä samoja numeerisia ja usein toistuvia arvoja. Näihin laskenta- ja lukumalleihin liittyy kuitenkin aina tietty annos mystiikkaa, jotain sellaista, joka kiehtoo mieltä ja antaa tutkijalle jotain aavistuksen omaista mahdollisuutta päästä sisälle syviin ja ennestään tuntemattomiin salaisuuksiin. Gematrian liittyy sekä hebrean että kreikan kielen aakkosia sekä niitä vastaavia luku- ja numeroarvoja. Näin voisi kuvitella, että kuka tahansa voisi jopa itse käydä laskemaan ja arvioimaan ihmiskunnan lopun päätepisteitä ja tapahtumia, sikäli kun uskoo niitä sellaisista lähteistä löytyvän. Pelkästään sillä, että eri kirjaimia ja sanoja yhdistelemällä ja laskemalla niiden numeroarvoja saadaan aikaan jotain uutta ja mielenkiintoiselta vaikuttavaa, ei voi olla Raamatun alkuperäisen tekstin ja kirjoitusten ohittavaa auktoriteettia. Tutkimuskenttä on suunnattoman laaja, se on tietyssä mielessä kuin pohjaton kaivo, johon uppoaa yhä syvemmälle ja syvemmälle, kunnes se lopulta imaisee etsijän kokonaan huomansa. Jos Raamatun kirjoittajan ajatus olisi ollut tämän suuntainen, niin siitä olisi varmasti mainittu ja opastettu jo aikanaan oikeaan suuntaan. Tosiasiahan tässä on se, että Raamattu on Pyhän Hengen inspiroima, joten tällaisia salakoodeja ja niiden matemaattisia yhteensopivuuksia ei olisi ollut laisinkaan mahdotonta sovittaa ilmoitukseen. Toinen asia on sitten kokonaan, onko niitä siellä. Varoituksen sanana myös se, että gematriaan liittyy myös toinen, hieman pimeämpi puoli, nimittäin niin sanottu mystinen gematria, jolla puolestaan on selviä yhteyksiä kabbalaan. Sillä ymmärretään erilaista järjestelmää tai systeemiä, joka muodostaa vastaavuuden kabbalan niin sanotun 10 sefiiran kanssa. Toisena vaihtoehtona mystinen gematria muodostaa yhteyden niin sanotun jumalallisen tulen ja hebrean 22 aakkosen välillä. Kabbala käsittelemme jo erässä aikaisemmassa osiossa, samoin näitä sefirooteja. Mutta myös siihen liittyvän kuuluisan elämänpuun numeroarvot kuuluvat tähän kuvioon ja auttavat ehkä kabbalistia etsiytymään elämänsä tärkeimmän kysymysten äärelle. Tällaisten hieman mystisten ja raamatusta erillään olevien käsitteiden omaksuminen saattaa viedä niistä kiinnostuneen sellaiseen maailmaan, jossa tietynlainen mietiskely nousee ohi raamatun antavan ilmoituksen. Vaarana saattaa myös piille se, että ihminen pyrkii niistä löytämään tai itsestään sellaisia ulottuvuuksia, joiden avulla hän uskoo pelastuvansa sivistämällä itseään, siis ohi Kristuksen pelastustien. Gematrian laajaan kokonaisuuteen liitetään usein käsite numerologia, oppi numeroista. Se on kuitenkin luonteeltaan hieman toisenlainen. Sen kannattajat ovat ymmärtävinään, että ihmisen syntymäajan ja nimen lukuarvoista muodostetaan hänen kohtalonsa, aivan kuten astrologit ja horoskooppien kanssa touhuavat antavat niitä lukevien ymmärtää.
Tässä muodossa numerologia on pikemminkin okkultistinen näennäistiede tai harhaoppi kuin gematrian käsityksiin ja sen kuvaan liittyvä sivuhaara. Jatkamme vielä tarkastelemaan lyhyesti yhtä kummajaista nimeltään numeriikka, joka on myös eräs käsite, josta puhutaan usein gematrian yhteydessä. Niillä onkin huomattavasti enemmän yhteistä tavoitteellisuutta. Numerikan keinon etsitään Raamatun nimistä, sanoista ja kokonaisista lauseista yhteensopivuuksia, yhdistellään samoja lukuarvoja, muodostavia suuriakin asiakokonaisuuksia ja pyritään siten tutkistelemaan niitä. Siinäkin liikutaan mielestäni hyvin vaarallisella alueella, sillä jos kaikki se olisi pyhäningin aikaansaamaa ja siten myös totuutta, niin seuraava kristikunnan tärkeimpään tapahtumaan liittyvä esimerkki tuntuisi jopa pilkanteolta. Ristille ripustetussa syytetaulussa oli Pilatuksen kirjoitus Jeesus Nasaretilainen juutalaisen kuningas kuvatekstinä latinaksi Jeesus Nazarenus Rex Judaeorum, alkukirjaimistaan lyhennettynä INRI. Näiden sanojen gematrinen lukuarvo on 2197, joka koostuu 3 kertaa luvusta 13. Se on kuitenkin tässä mainitussa numeriikassa pahuuden, pelon ja taikauskon luku. Miten se soveltuu käytettäväksi Kristuksen sovitustyön yhteydessä, on jo vaikeampi yhtälö, sillä numeerikkojen lukuarvoissa Jeesusta merkitsevä luku onkin 37, joka on samalla Jumalan sanan luku. Vastaavuus lukuun 13 löytyy nimittäin toisaalta, mutta täysin vastakkaisesta mallista, tarkoittaen häntä, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan. Hänen lukuarvonsa on myös sama kuin INRI:ssä ilmaistuna, eli 2197. Luku 13 löytyy siis kummastakin ja vieläpä hyvin määrävänä tekijänä, samojen lukujen tuloksena. Toisin sanoen Jeesuksen maanpäällisen tehtävän huipentumalla ja sielun vihollisen nimellä on samat lukuarvot. Hämmästyttävää, nimittäin ettei näistäkään osata vetää oikeita johtopäätöksiä. Eräs kaikkein tunnetuimmista lukuarvoista, joka löytyy Raamatusta, on tietenkin ilmestyskirjassa mainittu pedon luku 666, joka on siis samalla ihmisen luku. Lukua on sovitettu vuosien saatossa niin moneen tyranniin ja eri henkilöön, että jopa numeriikotkin ovat menneet laskussaan sekaisin. Ehkä hyvä tiivistelmä tässä yhteydessä on todeta, että luku 666 on Raamatun antaman ilmoituksen mukaan ihmisen luku. Sen voisi ymmärtää käsittävän epäpyhän allianssin, antikristus, väärä profeetta ja sielun vihollinen. Vastakohtana on taivaallinen Jumalan luku, joka on 777, siis isä, poika ja pyhä henki. Nämä siis vain eräänä esimerkkinä. Kiistaton tosiasia on myös se, että useat samat luvut löytyvät toistuvasti Raamatun sivulta, muun muassa 3, 3,5, 6, 7, 12 ja niin edelleen. Niiden kaikkien asettaminen asiayhteyksiinsä eivät valitettavasti mahdu tämän opetussarjan piiriin, mutta kyllä nämä lukuarvot ja numerot sellaisenaan puhuttelevat ja osoittavat, että Jumalan aikataulut kulkevat tietyssä sykkelissä ja myös järjestyksessä, ja useat aikamäärät ovat olleet ja tulevat olemaan samanpituisia. Jeesuksen maanpäällinen toiminta ihmiskunnan pelastamiseksi kesti 3,5 vuotta. Täsmälleen saman ajan Jumala sallii antikristukselle ja saatanalle mahdollisuuden eksyttää ihmiskuntaa sen viimeisen jakson aikana ennen Kristuksen näkyvää paluuta Öljymäelle, siis 42 kuukautta eli 3,5 vuotta. Nämä vain eräänä esimerkkinä. Vielä voitaisiin mainita luku 40, joka esiintyy Raamatussa peräti 146 kertaa eri asiayhteyksissä. Mainittu luku 7 puolestaan esiintyy pelkästään ilmestyskirjassa peräti 54 eri kertaa. Kyllä näillä luvuilla on oma merkityksensä, sitä ei voida kiistää. Mutta liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä tulevaisuudesta ei niiden varaan voi laskea. Ainahan on mielenkiintoista jopa opettavaakin leikitellä kaikilla ajatuksilla ja mahdollisuuksilla, mutta lähteä rakentelemaan näiden lukuarvojen ja numeroiden pohjalta itselleen opillista uskontomallia, joka ohittaa niin sanotun tieteellisyyden nimissä Raamatun sanoman,
on jo vaarallista puhastelua. Vielä eräs aiheeseen liittyvä numerotieteen nimellä kulkeva kummajainen on nimeltä teomatiikka, joka tulee kreikan kielen sanoista teo, siis Jumala, ja matematiks, siis Jumalan matematiikka. Se opettaa, että Jumala onkin kirjoittanut sanansa tietyllä matemaattisella logiikalla, joten jokaisella sanalla on oma numeroarvonsa ja paikkansa Raamatussa. Teomatiikka perustuu siten sekä hebrean että kreikkaan. Sanojen lisäksi myös lauseilla ja asiakokonaisuuksilla on oma lukuarvonsa, ja niiden ryhmittely on eräs avainsana ymmärtää teomatiikkaa. Hieman samoin kuin numeriikassa. Sanat, asiayhteydet ja lauseet voivat myös esiintyä kerrannaisina, ja niistä muodostuneita lukuarvoja voidaan siten jakaa eri jakolaskun tavoin eri kertoimilla, ja tuota pikaa onkin sitten käytettävissä taas uusi, onko Jumala todella sanonut -ilmoitus. Seuraava teomatiikan opillinen sisältöilmoitus paljastaakin jo tutkijalle, mistä on kyse ja kuka on takana vaikuttamassa, sillä kaikki laskennalliset ilmiöt voidaan todistaa tieteellisesti laboratoriossa ja tietokoneen avulla, eikä niille ole mitään luonnollista selitystä. Teomatiikan käyttötarkoitus on kannattajien mielestä oikean uskon puolustus. No, sitä mieltä ovat myös Neturei-Kardan, kabbalismin, gematrian, numeriikan ja kaikkien näiden mystisten ja salaperäisten oppisuuntien kannattajat. Matemaattiset mallit tekstissä paljastavat myös sen tosiasian, että Jumala ei koskaan suunnitellut iankaikkisessa merkityksessä, että hänen sanansa ymmärrettäisiin vain alkukielen kieliopin säännöillä ja historian tosiseikoilla. Raamatun sanat ja niiden merkitys ovat teomatiikassa vain ulkokuori. Tämä numerisen menetelmän tarkoitus on tuoda esiin kirjoitusten syvempi merkitys. Nyt tarkkaavaisuutta, sillä teomaatikkojen mukaan Jumala laittoi Raamatun sanan tekstiin piiloitetun ilmoitusprosessin, joka paljastaa määrätyn symboliikan, joka esiintyy ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, Danielin kirjassa, ilmestyskirjassa ja toistuu läpi koko Raamatun. Teomatiikka ei ota mitään pois kirjaimellisestä sanasta, vaan vahvistaa mielestään sen tosiasian, että Jumala on suojannut totuutensa kaikilta viereltä ja epäpyyltä vaikutteilta erilaisilla symboliikalla, vertauksilla ja rinnastuksilla. Teomatiikka romuttaa täysin sellaisen yleisen perinteisen ja evankeelisen toiminnan, mikä yrittää tulkita Raamatusta kaiken historiallisesti ja kirjaimellisesti. Tällaista teomatiikka-tutkimusohjelmaa ja tietokontaa myydään vain tietyille henkilöille määrättyyn hintaan, mutta saadakseen tämän ohjelman henkilö tulee ensin osoittaa kelvollisuutensa tähän aiheeseen. Teomaatikkojen tulee tutkia hänet sopivaksi ja hänen täytyy ilmoittaa pyrkivänsä teomatiikkojen kanssa samoihin päämääriin ja tavoitteisiin. Teomaatikoksi kelpaa siis vain valittu joukko, joka pyrkii estämään ja mitätöivän evankelioinnin ja on kelvollinen saamaan lisätietoa aiheesta, sopivan hintaan tietysti. Tuskipa kenellekään on epäselvää, mikä on se voima ja taho, joka pyrkii estämään evankelioinnin, siis hyvän sanoman julistamisen Jeesuksesta. En silti usko, että jokainen, joka on sekaantunut näihin numeroleikkeihin, olisi tarkoitus hakuisesti menossa väärään suuntaan. Siitä tuskin voi olla kyse, mutta kun lähdetään peukaloimaan Raamatun ilmoitusta toiseen muotoon kuin se on alkujaan tarkoitettu ja pyritään etsimään Pyhän Hengen inspiroimasta sanasta oikopolkuja iankaikkiseen elämään tai etsimään jotain toista mallia Jumalan tuntemiseen kuin evankeliumi, ollaan menossa todella vaaralliseen suuntaan. Katsotaanpa lopuksi, miten varoitetaan. Raamatun viimeinen, eli ilmestyskirja, antaa jokaiselle lukijalle ja tutkijalle selkeän ilmoituksen, kehotuksen, mutta myös varoituksen tämän tyyppisen toiminnan seurauksista. Minä tulen pian. Autua se, joka noudattaa tämän kirjan profetian sanoja. Minä todistan jokaiselle, joka kuulee tämän kirjan profetian sanat. Jos joku panee niihin jotain lisää, panee Jumala hänen päälleen ne vitsaukset, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan. Jos joku ottaa jotakin pois tämän profetian kirjan sanoista, häneltä Jumala ottaa pois sen, joka hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu.
Myös Jeesus itse varoitti opetuslapsiaan ja siis meitä kaikkia hänen seuraajiaan lopun aikojen lähestyessä tulevista eksytyksistä, vääristä profeetoista ja vääristä kristuksista, jolla hän tarkoitti myös nimessään tapahtuvaa julistusta. Meitä ei kyetä eksyttämään, jos emme itse anna siihen mahdollisuutta. Vanha ja jo alussakin mainitsemani sanonta, ei kaikki ole kultaa mikä kiiltää, pitää tänäänkin vielä paikkansa. Pitäkäämme siis vain kirjoitettu sana ohjeenamme ja olemme turvassa. Tähän onkin hyvä päättää tämän kertaan jaksomme, sillä seuraavassa jaksossa tarkastelemme muun muassa, mihin ne kuuluisat 10 kadonnutta heimoa ovat aikaan saatossa rantautuneet, vai ovatko ne tosiaan vielä kadoksissa? Löytyykö heitä täältä Suomesta? Jos niin, mistä? Näistä lisää 2 viikon kuluttua, joten pysy siis kanavalla. Hyvä katsoja! Mikäli tämä ohjelma puhutteli sinua, voit tukea sarjan tuottamista soittamalla numeroon 06 00 020 30. Puhelun hinta on noin 13 euroa. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille. Muista mainita viite 3162 ja saajana Ristin tuki ry. Lahjoitus onnistuu myös MobilePayllä ja tekstiviestillä. Kiitos lahjastasi!